Hei! Hyvää vuotta 2026 ja siihen meillä onkin tosi hyviä uutisia liittyen Tyre Plus jalkinepohjiin, jotka mullakin on nyt näissä jalassa olevissa kengissä tällä hetkellä. Lenkki oli mukana kansainvälisessä ryhmässä, joka kehitti jalkineiden jääpitostandardia Ruotsin standardointi-instituutissa. Mukana oli 30 eri jalkinevalmistajaa ja nämä kengät testattiin. Pitotestien tulos näistä kengistä oli keskiarvona 4. Lenkiltä testissä oli mukana 3 pohjaa, 2 grip-pohjaa ja niiden arvot oli 5,6 ja 5,7. 3. pohja oli Tyre-pohja, tämä joka tässä kuvassa näkyy, ja sen tulos oli 6,6. Kankaanpään Medipiste valmistaa jalkineita, joissa on näitä Lenkin Tyre Plus-pohjia. Ai niin, ja Tyre Plus-pohjathan sisältää 30% kierrätettyä kumia Nokian renkaiden kesä- ja kitkarenkaista. Heippa!